Rojassin päävalmentaja Jarmo Rautiainen Roostersille 34-9 tappio. Mitä jäi pelistä mieleen? No, paljon epäonnistumisia. Meidän väkillä oli väärät kengät. Eka puoli aika hän liukasteli koko ajan vähän kyllä auki, niin huono valmistautuminen voi olla. No, miten oliko teillä scoutattu Roostersin hyökkäys hyvin? Joo, kyllä mä tiedän, mistä on kaikki huippuista meidän puolustusvalmentajat sairaalaa. Lähettiin niinku vähän niinku ilman valmentajaa sit taas. Joo, se varmasti vaikutti. Miten toisella puolella tuntui, että saitte pelistä kuitenkin kiinni, että ainakin pysäytetty Roostersin hyökkäys? Joo, no muutettiin muutamia asioita, jotka pitäisi tehdä heti ekan puolen ajalla, mutta ei sitten tehty. Joo. Miten nyt pari viikkoa taukoa ja sitten? Treenataan. Meillä nyt onneksi on tuossa noin, että seuraava peli on vasta heinäkuussa, että meillä on aikaa tässä. Joo. Sitten saada pelaa itakas, että meillä on aika paljon loukkaantumisia tuossa alla. Että. Miltä vaikuttaa? Tuleeko sitten tauon jälkeen parempi miehitys? Tulee, ehdottomasti. Kiitos paljon ja tsemppiä.